Hell yeah. Oh yeah. Just let me work, man. Just let me work. My way to grind. Yeah. My way to grind. Hey! Hey! You ain't never heard nothing like this. Let me work for you, show me where the mic is. I'm on stage, black shirt, and my Tim's. You know how I do it, I ain't playing with you. I've been grinding. Anybody trying to sleep on me? No, mä oon kulkenut läpi koko Tepsi junnupolu ja sitten nyt on kolmas vuosi liigan mukaan, ensimmäinen vuosi pienen niin käytännössä onnenkantamoisenkin kautta pääsi pelaamaan harjoituspelejä. Et muutama jätkä loukkaantui just ennen kauden alkuun ja sitten pystyi näyttämään niissä harjoituspeleissä, että pystyikin pelaamaan miesten kanssa. Sitten tokalla kaudella oli aika lähtökohdat itse ehkä niin loin itselleni vähän liikaa paineet. Et pitäisi ottaa se tuloksentekijän rooli ja niin käytännössä kärkiketjuus oli yksi paikka vähän nuoremmalla henkilöllä tai pelaajalla. Ja sitten tietysti siihen nyt varmaan olisi, jos itse olisi pystynyt vastaamaan huutoon, niin olisi voinutkin saada mahdollisuuden, mutta ei millään oikein pystynyt, että Kaapo teki aika vakuuttavaa jälkeen. Ja se hiukan puristi päätä, että kyllä se huomasi, että kun sitten taas itse sai vastuuta, kyllähän se huomasi, että siinä oli semmoinen putki, että teki joku vaikka 8 peliin niin kuin pisteitä. No tämä kausi, niin kyllä se läpimurto oli viimeistään tehtävä. Et mä tiedän, että on taitoa ja on luonnetta ja mä pystyn luistelemaan ja näin, niin kyllä mä oletin, että nyt on niin kuin aika tehdä se. Ja sit vedin viime kesän aika kovaa ja puski itteni koko ajan eteenpäin, että jos se mahdollisuus tulee ja kun se tulee, niin se pitää oikeasti käyttää. Et sitten on turha enää selitellä, että jos sitä ei pysty käyttämään, niin ei kukaan mun puolesta tätä. Kaskisen Kalle sanoi mulle kesällä, että että sun syöttöpisteet tulee laukauksien kautta, että ammut vaan. Ja sit mun mielestä mä oon ampunut aika paljon enemmän nyt pelejä. Sit mä haluan niitä kutipaikkoja itselleni ja sit kun mä saan sen, niin mä en enää kato sitä syöttöä. Sit tietää, että kun mä naputan sitä mailaa, niin kyllä mä luulen, että Filppu Leiläri tietää, mitä se tarkoittaa. Ja kyllä se siihen on muutama kerran se lätty tullutkin aika hyvin. Et siitä ei ole sitten, kun enää oma vastuu pistää sen limpuun. Niin kyllä sitä nälkää on, että kyllä mä sitä kiekkoa haluan ja mä elän sitä kiekosta ja niistä maaleista. Ja tässä vaiheessa, hyvät katsojat, on aika paljastaa tämän illan asiantuntijapuolen tähtikavalkaadi. Ari Wallin ja Pekka Sarava tuttavallisemmin. Pekka ja Ari-Pekka, aloitetaan Ari Wallin sinusta. Ja sä oot kokeneena tämmöisenä vanhempana valtiomiehenä, ellei jopa vanhana mestarina. Vähän tulkita Lauri Pajuniemen sekä puheita että pelaajan kehon kieltä. Mitä sinä näet, kun katsot Lauri Pajuniemen? No kun kuuntelee eka, ennen kuin katselee, niin puhuu aika järkeviä. Pystyy analysoimaan omaa tekemistä ja näki ne, missä meni pieleen viime vuonna. Ja toi on paha, kun pelaaja, nuori pelaaja itselle lyö hirveet niin kuin sanotaan totta kai, että tavoitteita pitää olla, mutta ne odotusarvot lyö vähän niin tappiin asti, niin silloin se ei välttämättä se pää vielä tuolla kokemuksella kestä sitä, jos tulee muutama epäonnistuminen siihen kauden alkuun, niin alkoi hyvin analysoida. Mutta kyllä sitten paistaa läpi se, että hirveä halu on näyttää, että mikä hän on miehiä, ja mun mielestä tänä vuonna on onnistunut näyttämisessä kyllä ihan hyvin. Ja halusta puheen ollen, sulla on Pekka Sarava jonkun verran näytteitäkin siitä, että mennään suoraan siihen pelaajaprofiilin ytimeen, mikä Pajuniemestä tekee niin räjähtävää ja näyttävää. No joo, mä katson tuossa itse asiassa lähdin maalien kautta purkaa, 14 maalia tehnyt tälle kaudelle ja katsoin ne kaikki läpitteen ja selvästi kaksi asiaa sieltä paistaa läpitte. Ensimmäisenä on erinomainen suoraan syötöstä laukaus. Vantaimeri tykkää käyttää paljon, varsinkin ylivoimalla, 6 ylivoimamaalia, kaikki lähes identtisiä. Hakee itsensä syöttölinjalle vapaaksi, mutta myös samalla huolehtii, että tuonne maalille laukauksen linja on kanssa hyvä ja valmis, aina emme maaliin. Sen jälkeen on kuitenkin heti jatkaa pelaamista, hakee niitä tiloja, mihin pitää päästä. Ja noilta jalansijoilta on aika paljon ampunut, mutta ei aina paikka tai pysähdyksistä, vaan myös liikkeestä. Ja tämä toistuu sitten illasta toiseen ja maaleja on tullut kyllä aika mukavasti. Että tuoltakin kulma on aika pieni, mutta laukaus on niin laadukas. Se lähtee huonosta asennosta välillä, polvet käy aika usein jäässä ja pystyy kaivaa sieltä silti erittäin laadukkaita laukaisuja, tästäkin nähdään, niin tuonne pieneen telkänpönttöön menee. Ja tämä oli niin kuin ehdottomasti se suurin asia mun mielestä, mikä hänen pelistään paistaa. Ja sitten tietysti se, että
hän tiedostaa sen, hän haluaa ampua, hän tiedostaa sen, että mitä vähemmän aikaa kiekko on sulla lavassa, niin todennäköisyys sille, että se laukaus menee maaliin kasvaa. Tykkää ampua tosi paljon suoraan syötöstä. Olisiko 14 maalista, mitkä tällä kaudella on tehnyt, niin ihan pari maalia on semmoista, että kiekko on ollut edes useamman sekuntin lavassa. Pannaan suoraan seuraava piirre, kun kerta kulkee. Noniin, ja sitten toinen asia oli tämä röyhkeys mikä, ja ratkaisuhalukkaus. Tykkää mennä näihin 1-1 kamppailuihin. Tässäkin näin Kärppiä vastaan kotihallissa sieltä liikkeelle. Tietää, mihin pitää mennä. Ajaa maalille 1-3 vastaan tässä vaiheessa. Mikä tärkeintä, ei lopeta kesken, puskee vaan läpitte ja lyö sitten vielä reboundit tuolta hienosti. Jatkaa tilanteen loppuun asti, näkyy vielä tästä hidastuksesta paremmin, että sieltä vaan kaikkien mailojen ja puolustajien välistä ja hyökkäjienkin välistä kaivaa kiekko, pistää reppuun. Ihanan nälkäinen jääkiekkoilija. Tätä peliä on tänään runsaasti luvassa. Nyt Subin puolella mennään mainoksille, paitsi ennen kuin mennään mainoksille, otetaan pienet kommentit Aleksi Sähläsaloselta. Sähläsalonen Tepsistä, morjesta. Muistakaahan katsoa Telia TV:ltä, kun meikäläinen ampuu hyvänä päivänä ranteella yli 70 km tunnissa. Lauri Pajuniemi, minkälainen pelaaja, minkälainen persoona? No, iloinen persoona ja tietysti nuori kaveri edelleen, mutta iloinen ja positiivinen ja tosi energinen jätkä. Pelaajana on oikeastaan aina pienestä pitää ollut vahva kiekollinen jätkä. On hyvä yksi ykkösissä ja pitää kiekkoa ja laukaus on mun mielestä aina ollut erittäin hyvää luokkaa, joskin sekin on vielä parantunut. Hänen nousuaan on tässä ihailtu nyt viime aikoina, noussut oikein TPS:n kirkkaimmaksi tähdeksi, niin mikä hänestä tällä hetkellä tekee niin hyvä? No kyllä, varmaan se, että mä näen, että hän on parantanut paljon peliä kiekottomana. Että hän tekee enemmän hommia kiekottomana ja silloin hän saa enemmän kiekkoa itselleen, koska kiekolla hän on aivan mahtava ajoittaja ja hän on todella vahva suojaamaan kiekkoa, pystyy pitämään sitä pidempään kuin useimmat tässä liigassa. Ja se auttaa häntä sitten taas saamaan enemmän kiekkoa, enemmän maalipaikkoja. Ja myös sellainen jonkunlainen kypsyys on mun mielestä tullut, että se yleispelaaminen yleisestikin on parantunut. Että se ei ole ikinä ollut kiinni siitä, että hänen veto- tai mailataidot tai tällaista riittäisi, vaan se on ollut se muu peli, pitää tukea sitä ja nyt se tukee sitä.